Moro, se on meitsi taas saapunut pieneltä lomalta viihdyttämään teitä. Mä olin tosiaan äijien illassa Turussa viettämässä aikaa Gondolan ja Edgepeaksin kanssa. Meitsi samalla kirjoitti sanan pillu Aurajokeen. Tultiin tekemään luovaa projektia, siinä lukee nyt pillu. Muistakaa tehdä työtä, jolla on tarkoitus. Mä haluan sanoa tähän alkuun, että tää kanava, josta me puhutaan tänään, ei ole millään tavalla vahingoittanut ketään, ainakaan mun tietääkseni. Kyseessä on vaan tosi mielenkiintoinen tapaus, josta monet ei varmasti oo kuullut. Eli älkää mielellään käykö kirjoittelemassa mitään ilkeitä kommentteja, mutta kuitenkin, tänään me puhutaan kumipetestä. No kaikille, jotka ei tiedä, kuka on kumipete? No, kumipete on tämmönen jäbä, joka on ilmeisesti Lohjalta, ja joka on tehnyt vuodesta 2006 asti lateksifetissivideoita YouTubeen. Siis miettikää kuinka OG-jäbä. Kun kumipete uppasi sen ekan videon, mä olin vaan 4 vuotta vanha, ja söin salee lunta ja hiekkaa. Tietty mä syön vieläkin lunta ja hiekkaa, koska never stop the madness. No niin, mutta nyt mä näytän teille, miltä keskiverto kumipeten video näyttää. Ootteko te valmiina? Siinä se mies nyt kumipuvussaan palauttaa pulloja ja kävelee pitkin City Markettia. Eikö se olisi jotenkin ihan täydellinen juttu, että kumipete olisi Lohjalta? Mä en kyllä yhtään oikeesti muista, miksi mulla on semmonen muistikuva, että kumipete olisi lohjalainen. Ehkä mä vaan kuvittelen, että kaikki hullut on sieltä päin. Koska miksi ihmeessä kukaan tervejärkinen ihminen asuisi Lohjalla? Roope, mitä mieltä sinä olet ABC Lohja? Varmaan paskin ABC. Siis onhan se vähän outoa, että tää jäbä saa ilmeisesti jonkin sortin kiksejä tämmöstä videoiden lataamisesta, mut toisaalta, ketä kiinnostaa? Tiedättekö, kun joistain ihmisistä vaan näkee, että ne on lepposia, ja tästä miehestä näkee kyllä, että elämästä on nautittu, ja kellekään ei pahaa tehtäis. Ainin toivottavasti. Mut miettikää sitä, että tää mies menee kauppaan sen kameran ja tripodin kanssa, asettaa sen kameran johonkin siellä kaupassa, kuvaa hetken, siirtää kameraa, ja kuvaa lisää. Niin kun näissä videoissa oikeesti varmaan menee semi pitkään. Kuin moni teistä oikeesti jaksais kautta uskaltais puuhailla vuodesta toiseen tämmöstä jossain random kaupoissa. Olis todellakin joskus hauska päästä kumipeten kanssa juttusille. On meinaan sen verran mielenkiintoinen henkilö kyseessä. Mut jos jotain pitää sanoa, niin ei kannata käydä katsomassa mitä kumipeten Facebookista löytyy. Siellä oli meinaan aika härskiä tavaraa. Mutta kuitenkin, mä en oikein osaa sanoa kumipetestä mitään sen ihmeellisempää. Tällä viikolla on tulossa vielä ainakin 2 tai 3 videoa, niin jos tää video huijas sun aivoja olemaan ajattelematta asioita hetken aikaa, niin kannattaa tilata mun kanava, että niin voisi tapahtua tulevaisuudessakin. Heippa kaikille!